No niin, ja viimeiset hetket vielä Chengdussa, että on täällä ton vangin haudalla mitään. Runoilija. Joku kiinalainen runoilija ja puistopontikassa nyt. Niin, ehkä me tehtiin tämmönen Telavan puistossa tosiaan, niin kuin, ihan niin kuin Suomessakin, että tommonen, niin kuin, ostettiin tommonen viinapullo tosta marketista, mikä maksoi 14 juonia. Maistuu ihan vitun pahalle, maistuu ihan pontikalle. Sitten kun laittaa tohon pulloon ja sitten Fantaa päälle, niin on edelleen ihan helvetin paha. Joo. Annas tänne. Joo. Joo, ja edessähän on meillä se 15 tunnin hard sheet reissu sieni, että... Joo, se on hyvä silleen, tässä ottaa pikku tomut sitten krapula viettämään sitten sinne. Niin, ja meikähän on vielä vähän kipeänä, että vähän on vielä kuumeinen olo ja muuta. Mut siis niinku... Runoilija vangin muistolla tässä otetaan. No. Runoilija kun on, niin ei se voi paska jätkä olla. Ei. Ei. Joo, eiköhän se oo siinä. No niin.